Vamos ver.
Thank you.
TPS siirtyy 01 johtoon ja maantekijänä numero 9 Oskar Hellström. Thank you.
rajaa. Ja näin siirrytään ottelun puoliajalle numeroissa 6-0 TPS 2. Thank you.
päättyy 0-3 johtoon maalintekijänä numero 9. Oskar Hellström. Ja Kokstekin vaihtaja puolinajalla kentältä poistuu numero 9 Tuukka Partanen ja tilalle numero 13 Nuutti Rauti. Go, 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 go.
Ja Kumpf tekee vaihtoja, kentältä poistuu numero 25, Visa Kettunen, ja tilalle numero 2, Save Joseph. Ja samalla kentältä pois numero 26, Niklas Mäkelä, ja tilalle 16, Emil Räsänen.
Janne siirtyy 0-4 johtoon maalintekijänä numero 9 Oskar Hellström. Ja TPS siirtyy jo 0-5 johtoon maalintekijänä numero 13 Markus Arsola. Ja kun vaihtaa kentältä poistuu numero 81 Roope Savolainen ja tilalle numero 14 Kaarle Karjala. Thank you.
Ja TPS onnistuu taas maalinteossa tilanne 0-6, maalintekijä numero 9 Oskar Hellström. Yeah.
kentältä poistui numero 7 Henri Nelmyltä ja tilalle 70 Niklas Orjala. Ja kentältä pois 76 Samuli Miettinen ja tilalle 15 Julius Tauria. Thank you.
Ja valotettu pelaaja on Tepsin numero 4, Niilo Nyholm. Thank you.
Monta kommenttia? Kaikki vastuullista. Se on niin. Ei ole niin, koska tätä kukkaa ei ole tästä. Eikä muu ehtoisi.